muista kaikkia sun titteleitä, mutta sä oot ainakin dosentti, ja mitä kaikkia sä olitkaan, sä voit itse kertoa. Nehän on nykyisin aika huono mainitsi. Sä voit itse kertoa, mitä sä haluat itsestäsi, mutta ole hyvä. Joo, kiitoksia. Tää meni ainakin helposti päähän. Mun tukkani helpotti tätä alkuasennusta. Ottaa vielä päälle siitä. Joo. Nyt se on päällä. Joo. No nyt kuuluu varmaan paremmin. Hyvää iltapäivää. Joo, mennään vähän. Kuuluu. Kannattaa lähelle suuta sen mikin kyllä kuuluu. On aika lähellä. Eikö se ole? Joo, itsemääräämisoikeus hyvinvoinnin filosofiassa. Mä aloitan sellaisesta teemasta, joka hyvinvoinnin tai onnellisuuden filosofiassa on viime aikoina noussut voimakkaasti esiin, voimakkaammin esiin. Eli sanoisin, että noin ehkä 200 vuotta vallitsi aika yksi selvä käsitys hyvinvoinnista, ja se oli tämmöinen resurssipohjainen käsitys, jota tässä kutsun liberaaliksi käsitykseksi, mutta varsinkin nyt viimeisen 20 vuoden aikana on Aristoteles nostettu uudelleen kunniaan, ja yhä useampi hyvinvoinnin tutkija puhuu Aristoteleen nimiin. Ja voisikin sanoa, että tällä hetkellä tietyllä tavalla hyvinvoinnista tai onnellisuudesta käytävä keskustelun voi jakaa kahteen suuntaukseen. Toinen on liberaali käsitys ja toinen on tämmöinen aristoteelinen käsitys, ja aloitan tästä. Niillä molemmilla on yhteyksiä itsemääräämisoikeuteen. Tämän aristoteellisen käsityksen mukaan niin meidän pitäisi, kun me puhumme hyvinvoinnista, niin määritellä sen sisältö. Mitä se on, se hyvinvointi? Mikä on hyvän elämän sisältö? Taas tämä liberaalinen eli utilitaristinen käsitys, joka tuli ikään kuin valistuksen myötä ehkä 1800-luvulla. Se taas lähtee siitä, että se välttää hyvän elämän sisältömäärittelyä. Ja se sanoo, että meidän pitäisi saada riittävästi vapautta ja resursseja. Me voimme itse valita sen sisällön. Tämä on se pääjako. Ja sen enemmän, mitä enemmän meillä on resursseja ja valinnan mahdollisuuksia, niin sen paremmin me voimme ja sitä parempi elämä meillä on. Tämä ehkä niin kuin mun mielestäni niin kuin parhaimmassa muodossaan tämä liberaalinen käsitys on tämmöisen nykyisin hyvin suosiossa olevan Amartya Senin, joka nyt on filosofi ja taloustieteilijä, jota on Nobel-palkittukin, hänen käsitteessään capabilities, joka on niin kuin ihmisen mahdollisuudet kahdessa mielessä, sekä se, että tämä ympäristö, olosuhteet, yhteiskunta, lähiympäristö antaa mahdollisuuksia valintoihin, että hänellä itsellä on kykyjä käyttää niitä valintoja, niitä mahdollisuuksia hyväkseen. Minusta hyvin fiksu perusajatus. No mä aloitan kuitenkin tästä Aristoteleen ideoista. Aristoteleen niin kuin ajatukset on kyllä aika selkeästi hänen kirjoituksissaan tehnyt, mutta ehkä tähän päivään hyvällä tavalla ne on tulkinneet Martha Nussbaum, joka on tällainen maailman johtava Aristoteles-tutkija ja suomalainen Juha Sihvola, vuosi sitten pois mennyt filosofi. Ja heidän tulkintansa Aristoteleen hyvästä elämästä on tässä seuraavassa. Niin on 9 kohtaa. Ensinnäkin, että meillä on hyvä elämä, jos me voimme kokea täyden elämän kaaren. Suomeksi sanottuna, että emme kuole nuorena, vaan käymme niin kuin kokonaisen elämän kaaren. Meillä on hyvä elämä, jos me saamme ravintoa, suojaa ja rakkautta. Meillä on niin kuin sekä fyysisesti että psyykkisesti terveellinen ja turvallinen elämä. Olemme terveitä ja voimme kehittää ruumiin kykyjä. Ollaan hyväkuntoisia ja harjoittaa ajattelua, aistia ja mielikuvitusta, huumorintajua, teknisiä taitoja. Eli tavallaan niin toteuttaa itseään ja kokeilla rajoja. Tämä oli itse asiassa Aristoteleelle semmoinen, jota hän ehkä eniten korosti, että ihminen on onnellisimmillaan tai voi parhaiten silloin, kun hän liikkuu siellä kykyjensä rajoilla. Sitten on elämä syvimmillään. Solmia ihmissuhteita,
toimia erilaisissa yhteisöissä, niin kun kysymys rakkaudesta tai läheisistä ja monipuolisista ihmissuhteista ja verkostoista on keskeinen osa hyvää elämää. Tosi sitä, että se on se tärkein. Ottaa osaa yhteisten päämäärien ja niiden tavoittamisen keinojen suunnitteluun. Me olemme itse määrittelemässä ei vain omaa elämäämme, vaan myöskin osallistumme yhteisön elämän määrittymiseen. Ja tulla tunnustetuksi itsessään arvokkaana yksilönä ja kulttuurisen taustansa edustajana. Tämä oli kyllä hämmentävä tämä Aristoteles, hän silloin jo ikään kuin osallistui maahanmuuttajakeskusteluun ja muuhun. Ja on niin kuin, tavallaan tässä on kysymys ihmisarvosta. Ja sitten ehkä vieläkin hämmentävämpi, että hän oli myös, ymmärsi ekologiset ongelmat 2300 vuotta sitten. Eli elää tyydyttävässä suhteessa muun luonnon kanssa. Eli hyvä suhde luontoon. Kyllä tästä Aristoteleen listasta voisi sanoa, että tässä on jo yksi itsemääräämisoikeuden julistus ja perusta sille. No 2000 vuotta myöhemmin, eli silloin valistuksen alkaessa 1700-1800-luvulla, tämä Aristoteleen ajatukset rupesi jäämään taakse. Ne on tietysti elikin vain hyvin pienessä eliitissä. Ja omaksuttiin markkinatalous ja valistus. Ja noin vähän kärkistäen sanoin, että silloin omaksuttiin ajatus, jossa yksityinen ahneus voidaan muuttaa yhteiseksi onneksi. Eli se, että ihmiset pyrkii lisäämään tulojaan ja parantamaan elinolojaan ja niin kuin tyydyttämään mahdollisimman hyvin omia tarpeitaan, niin se, jos ihmiset toimii näin, niin se itse asiassa kehittää tuotantoa ja lisää muiden ihmisten ja meidän kaikkien yhteistä mahdollisuutta tyydyttää tarpeitamme. Tämä oli keskeinen osa valistusta, siis markkinoiden tuloa. Ja on vähän muistettava, että se oli myöskin näitä osa edesmenneistä sosialistisia maita. Siellä itse asiassa ikään kuin vaan simuloitiin sitä, maksettiin palkkioita, jos teki vähän paremmin. Se oli sama peruslogiikka. Mitä enemmän meillä on tavaroita ja palveluksia ja mitä enemmän ihmiset saadaan aktiivisemmin tuottamaan lisää tavaroita ja palveluksia, sen paremmin. Voisi sanoa, että tämän tuloksethan oli mahtavat. Tavaroiden ja palvelusten tuotanto on kasvanut noin 20-kertaiseksi puolessa 150 vuodessa. Ja voisi sanoa, että se sampo, josta kansanviisauksissa, kansankeskusteluissa on aina puhuttu, että meidän ei tarvitse elää otsahiessä raataa, vaan voitaisiin elää helposti, niin se on nyt toteutunut. Tavaraa tulee ja palvelua. Eikä meidän enää tarvitse raataa. Voidaan elää helppoa, mukavaa elämää, eikö niin? Ja on tietenkin muistettava, että tämä talouskasvu, joka tämän markkinoiden ja valistuksen ja markkinoiden myötä tuli, niin se on tämän aineellisen hyvää lisäksi tuonut paljon muutakin hyvää, suvaitsevaisuutta ja ihmisoikeuksia myöten. Eikä siinä edeltävässä feodalismissa niin kauheasti kehumista ollut. Joo. Mutta sen myötä tuli myös kokonaan toisenlainen käsitys hyvinvoinnista ja hyvästä elämästä ja onnellisuudesta. Ja se hyvinvointi, jota sitten viimeiset 200 vuotta, miten hyvinvointi on pääasiassa viimeiset 200 vuotta ymmärretty, se on aineellinen varallisuus, aineellinen vauraus. Yhteiskunnan taholta puhutaan talouskasvusta, bruttokansantuotteesta ja yksilön tasolla yksilön tai perheen vauraudesta ja tuloista. Se on se hyvinvoinnin mittari. Tämä on se on aika ristiriitainen sillä tavoin, että itse asiassa ei ole jotain taloutta tai tehokkuutta sinänsä, se on aina jotain varten. Ja on mielenkiintoista lukea kansantaloustieteen perusoppikirjoja, niin niissä ei itse asiassa puhuta tästä. Siellä sanotaan, että taloustieteen tehtävä, jos tieteellä voisi olla joku missio, niin se on ihmisten tarpeiden tyydyttäminen.
Ja se on aika eri asia. Kaikki talous tai tehokkuus tai vauraus, se on aina jotain varten. Siihen menen vielä tässä vähän syvemmin. Mun oma ajatukseni, enkä nyt ole tietenkään varma, että on pelkästään mun, vaan monen muunkin, joka tätä hyvinvointikysymyksiä on pohtinut, ainakin aika monen muun. Että nämä molemmat näkökulmat, sekä aristoteelinen että liberaalinen, on tarpeellisia ja itse asiassa ilman toistaan, että vähän vaarallisiakin. Mutta mitä tämä liberaalisen ajattelun vaarallisuus on? Se, mihin liberaalit ei vastaa ja mihin tämä talousajattelu ei vastaa, on se, että mihin niitä resursseja käytetään. Myös tämä Amartya Sen ikään kuin välttelee tätä vastausta. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen, nimittäin oli sellainen Quality of Life elämänlaatukonferenssi, josta julkaistiin kirja, Quality of Life, joka oli aika käänteen tekevä hyvinvoinnin käsittelyssä. Siellä oli sekä Martha Nussbaum että Amartya Sen. Oli itse asiassa pariskuntakin kuulemma silloin. Ja niillä oli selvästi eri käsitys, joka täytyy aika tarkkaan lukea ne paperille, kun huomaa, että ne ymmärtää tämän asian vähän eri tavoin. Ja Amartya Sen ei ikään kuin halua ottaa vastata siihen kysymykseen, että mihin resursseja käytetään. Ja että se elämän sisältö on se keskeinen kysymys. Mutta moni filosofi on todennut, että itse asiassa meidän on mahdotonta ajatella edes resursseja ilman, että me ajatellaan, mihin niitä käytetään. Jos me mietitään rahaa, niin meillä on heti mielessä se, mihin kaikkeen me voidaan sitä rahaa käyttää. Jos me mietitään aikaa, niin meillä on mielessä, mihin me sitä aikaa voidaan käyttää. Ystävien tapaamiseen tai mihin. Tai jos meillä on vaikutusmahdollisuus. Jos me mietitään luontoa, niin me ajatellaan sitä, että sieltä luonnosta voidaan hyötyä, sieltä saadaan raaka-aineita tai sitten siitä voidaan nauttia. Mutta kaikkia resursseja miettiessä meillä on aina mielessä se, mihin me sitä itse voimme käyttää. Ilman sitä niin ne resurssit on nolla. Ei niillä ole mitään merkitystä. Ja sillä tavoin tämä liberaalien ajatus on ikään kuin tyhjän päällä. Ja se on sillä tavalla vaarallista, että kun puhutaan vain resursseiden lisäämisestä, niin se ikään kuin salakuljettaa sen sisällön. Rahalla ei saa rakkautta. Money can't buy love. Ja jos kaikki huomio kiinnitetään rahaan, niin jätetään ne resurssit, ja siinä todellisuudessa valitaankin sit sisältöä elämään. No miten tämä aristoteelinen ajattelu sitten on vaarallista? Ja miksi ikään kuin sen lisäksi tarvitaan ajatusta, tätä liberaalia näkökulmaa. Se, että meille vaikkapa ne Aristoteleen 9 kohtaa, jos meille sanotaan, että tämä se on se hyvä elämä, niin sehän ikään kuin tukahduttaa. Me ei saada itse valita sitä, vaan meidän annetaan se jostakin ylhäältä. Se ikään kuin vie uusia ratkaisuja pois näköpiiristä. Se on aika pelottava ja ahdistavakin ajatus, että mulle sanottaisiin, että tässä on sun hyvän elämän sisältö. Sen vaan rupeat paneen toimeksi, aika mieti. On ihan selvää, että nämä resurssit on ihan keskeisiä. Onhan kyllä rakkaus vaatii vähän rahaakin vielä ja niin edespäin. Eli ei me voida irrottaa niitä toisistaan. Tämä Aristoteles oli teleologi, siis ei teologi, vaan teleologi, joka tarkoittaa sitä, että hänellä oli mielessään jonkunlainen ajatus siitä, mikä on ihmisen olemus, mitä ihminen lopulta on. Ja se on mun mielestäni ja monenkin mun mielestä vähän ahdistava ajatus, että joku kertoo, että hän tietää, mitä ihmiset lopulta on. Musta olisi mun mielestäni on paljon miten mä sanoisin, vapauttavampaa, jos se on koko ajan vähän arvotus ja sitä pitää koko ajan keskustella lisää, eikä se tule valmiina. Mutta toisaalta sitä sisällönvalintaa ei voi paeta, tarvitaan siis molempia. Ja resurssit on aina myös välineitä, mutta ne liittyy aina niihin hyvän elämän sisältöön. Ja molemmat on tärkeitä itsemääräämisoikeuden kannalta.
mä pidän tätä kysymystä aika tärkeänä ja musta siitä hyvinvointifilosofitkin keskustelee liian vähän tästä sisällön ja resurssien keskinäisestä suhteesta. Silloin kun tämä bruttokansantuote ikään kuin tuli, aineellinen varallisuus tuli ohjaamaan yhteiskuntien kehitystä, itse asiassa BKT:tä ryhdyttiin laajamittaisesti laskee vasta 1950-luvulla, se on yllättävän nuoret, sitä ajattelutapaa oli ollut jo paljon ennen, niin samalla kyllä jo alkoi kritiikki sitä vastaan. Ja puhuttiin siitä, että vaikka bruttokansantuote kasvaa, meille tuotetaan yhä enemmän tavaroita ja palveluja, niin ihmisten enemmistön elinolot voi kurkistua, että vaan pieni eliitti saa tämän lisähyödyn. Se ei mittaa millään tavalla terveyttä, se ei mittaa millään tavalla ympäristön tilaa, ei turvallisuutta, eikä vapaa-ajan määrää, tai saati sitten ihmisoikeuksia tai ihmisten osallistumismahdollisuuksia, tai sitten vielä kehityksen kestävyyttä. Eli tämä bruttokansantuote jättää suuren määrän sellaisia asioita, joita koemme hyvinvoinnin ja hyvän elämän kannalta keskeisen tärkeänä kokonaan ulkopuolelle. Ja sen takia ryhdyttiin sitten kehittämään sosiaali-indikaattoreita, joissa oli sitten kaikkia noita asioita mitattiin. Olin itsekin mukana. Meillä oli OECD:n piirissä Pariisissa sellainen työryhmä 70-luvulla, jossa näitä kehitettiin innokkaasti. Eri maiden tutkijat siellä oli kyllä me saatiin kaikkea aikaiseksi, mutta ei kyllä mitään hyötyä ollut sillä tavoin, että ne olisi tullut laajempaa käyttöön eri tutkijoiden piirissä, eikä ne vaikuttanut juurikaan harrastettavaa yhteiskuntapolitiikkaa. Nyt ne on ikään kuin palaamassa uudelleen, ja se on tietysti hyvin kiinnostavaa. OECD ja EU on puhunut niistä. Itse asiassa 2 viimeisen hallituksen ohjelmassa on ensimmäistä kertaa, että hyvinvointia ryhdyttäisiin mittaamaan uudella tavalla sekä Kiviniemen että Kataisen hallitusohjelmassa. Työ on aika alkuvaiheessa. Tämän sosiaali-indikaattori kehityksen mun mielestäni sen sellainen kypsin yhteenvetävä raportti oli Doyalin ja Gaffin kirja The Theory of Human Need, eli inhimillisten tarpeiden teoria. Ja se oli sillä tavoin vähän poikkeava siitä perusajattelusta, että siinä ikään kuin määriteltiin se, mikä on ihmisen hyvinvoinnin tai onnellisuuden ydinkysymys. Doyle oli filosofi ja Gaff oli taloustieteilijä. Ja se oli mahdollisimman vähän vaurioitettu sosiaalinen osallistuminen. Aika kryptinen ilmaisu. Se siis tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että meidän hyvinvoinnin ydinkysymys on se, että me voimme osallistua elämään lähiympäristössä, lähipiirissä, yhteiskunnan vaikka maailman mitassa. Se on osallistumisen elämään muiden kanssa. Itse pidän tätä viisaana ajatuksena. Se oli se meidän perinteinen. Ja sitten he katsoivat, että tätä toteutetaan, tähän tarvitsee 2 asiaa. Fyysinen terveys, jota sitten mitataan sairastavuudella kuolla, ja toimijan autonomisuus. Meillä on itsemääräämismahdollisuus. Ja sen he jakoivat sosiaalisiin, tiedollisiin ja mentaalisiin esteisiin. Ja sitten tulee iso lista asioita, joita he katsoivat, että on edellytyksenä, jotta ihmisillä olisi sitä autonomiaa. Ja siellä on siis koulutusta ja taloudellista turvallisuutta, merkittävät lähi-ihmissuhteet, turvallinen lapsuus ja niin edespäin. Eli niin kuin mietittiin kaikki ne edellytykset, joita tämä autonomia tai itsemääräämisoikeus vaatii, jotta se voisi toteutua. Ja ihmiset voisivat sitten osallistua yhteisön elämään. Painopiste tässä oli tietyllä tavalla resursseissa, tai he itsekin sanoivat, että he tavallaan mittaisivat niitä resursseja. Ja sillä tavoin se oli osa tätä liberaalia perinnettä, mutta toisaalta kyllähän näissä listassa on aika paljon sellaisia, jotka ilman muuta jo sinänsä osaa hyvää elämää.
myös tästä liberaalisesta perinteestä jo otti jollakin lailla irti Abraham Maslow, psykologi, taisi olla peruskoulutukseltaan tarveteoriassaan, jossa hän loi tämmöisen tarvehierarkian, josta on paljon keskusteltu kauan aikaa. Siis että pohjimmaisena on meidän fysiologiset tarpeet, saamme ruokaa ja turvallisuuden tarpeet, mutta sitten hän eteni, että sitten kun nämä on täydetty, niin keskeiseksi tulee yhteenkuuluvuus, se rakkaus, arvonanto ja itsensä toteuttaminen. Vähän toisenlaisen, ja nyt on huomattavaa, että tämä sillä tavoin irtos vähän tuosta liberaalista perustasta, että siinä jo nämä 3 viimeistä ei enää vaadi välttämättä resursseja, vaan siinä on jostakin muusta kysymys. Siinä on itse siitä sisällöstä kysymys. Erik Auer esitti hyvinvoinnin ulottuvuudet teorian having, loving, being, jossa tämä having tarkoittaa sitä varallisuutta, tai se on se aineellinen pohja, se on ne resurssit. Loving on vuorovaikutus ja being on itsensä toteuttaminen. Tämä Auertin vuonna 1976 esittämä teoria, niin se on elänyt aika vahvasti ja elää vieläkin. Se on selvästi on vaikuttanut aika paljon maailman keskustelussa, sitä siteerataan edelleen aika paljon. Tavallaan tämä, jos tätä nyt miettii sitten suhteessa niihin Aristoteleen hyvän elämän kuvauksiin, niin tämä kertoo sen, että sitten kun nämä perustarpeet on tyydytetty ja aineellinen perusta on olemassa, niin sitten nämä aristoteeliset hyvän elämän kysymykset nousee ikään kuin onnen pyrkimyksissä, onnellisuuden tai hyvinvoinnin pyrkimyksissä keskiöön, ja Aristoteles palaa kuvaan. Ja tähän liittyykin se, että ehkä sen Aristoteleen niin kuin uudelleen marssissa keskustelun kohteeksi ja hänen arvostuksensa uudessa nousussa on se, että todellakin tämä liberaalinen kehitys, eli markkinat on aikaansaanut sen, että meidän perustarpeet ovat kuitenkin aika hyvin tyydytettyä. Täällä on aika harva näkee enää nälkää tai palenee. Ja kaikilla on kohtuullisen turvallinen olo, niin sen jälkeen ruvetaan kiinnittää niihin ikään kuin ylempiin tarpeisiin ja tähän varsinaiseen hyvään elämään huomiota. Ja tämä näkyy myös kansalaisten piirissä tehdyissä tämmöisissä survey-tutkimuksissa, joissa on todettu, että ennen ihmisten näissä tutkimuksissakin ne arvosti enemmän taloudellisuutta ja turvallisuutta. Nyt selvästi ihmisten arvostuksissa on noussut ihmissuhteet ja välittäminen ja merkityksellinen elämä. Eli toisenlaiset kysymykset. Mä maltan olla tässä sanomasta, että viime aikoina meillä keskustellaan aika paljon siitä, että jotenkin itsekkyys olisi kasvussa. Mun pääasiallinen hypoteesi on, että se on ihan väärä käsitys sieltä päinvastoin. Itsekkyys on vähenemässä. On arveluni. Ja mun selitykseni sille on se, että me itse asiassa kun nämä perustarpeet on tyydytetty ja meille tulee yhä tärkeämmäksi, ei vain se, että me hankitaan itsellemme riittävästi ruokaa ja muuta tämmöistä aineellista hyvää, meille tulee yhä tärkeämmäksi se, mitkä on ihmisten keskinäiset suhteet. Miten me tulemme muiden kanssa toimeen. Ja sen seurauksena me ryhdymme enemmän kiinnittää huomiota siitä, että onko ihmiset itsekkäitä vai ei. Se nousee ikään kuin esiin keskustelun kohteena. Ja itse asiassa tällaiset tutkimukset esimerkiksi ihmisten suhtautumisessa eriarvoisuuteen tai vaikkapa kunnallisiin palveluihin, ne kertoo, että ihmiset on tullut yhä solidaarisemmiksi. He suhtautuvat yhä myötämielisemmin siihen, että huonossa asemassa olevien ihmisten asemaa parannetaan yhteisin varoin. Eli itsekkyys on vähenemässä, tämä hypoteesi. Minusta se on johdonmukainen osa tätä koko kuviota. Tässä on kuva toisesta Evan tutkimuksesta. Irene puhuu vähän eri jutusta, se on tähän myöhemmin tehty. Tässä kysymyksen asettelu oli vähän toisenlainen. Tämä oli vuodelta 2005 ja siinä Evan, tämä on myös elinkeinoelämän valtuuskunnan kysely. Eva kyseli, mitä ihmiset kokee onnellisuuden osatekijöitä heidän elämässä. Anteeksi, mä keskeytän. Mä sanon tässä vaiheessa, jos joku lähtee pois, menkää hissillä ainoastaan pois. Jos te menette portaita pitkin, teette johonkin jumiin. Eli jos on pakko lähteä kesken pois, niin menkää hissillä.
että pääset pois. Anteeksi. Ihmisten keskeinen, tärkein kysymys, joka heidän mielestään oli tärkein heidän onnellisuuden kannalta, oli perhe-elämä, hyvät perhe-elämä ihmissuhteet. Siis 90% ja yli 95% piti sitä tärkeänä tai erittäin tärkeänä. Hyvä terveys, hyvät ystävyys ja ihmissuhteet yleensä, rakkauden kokemus, turvattu perustoimeentulo, mielenkiintoinen työ. Nämä tulee yhä vähemmän tärkeiksi. Ja mielenkiintoista täällä on tämä hyvät tulot, varakkuus, korkea elintaso. On siis sitä pitää tärkeänä enää, tai erittäin tärkeänä tai tärkeänä enää vajaa 20%. Tämä osoittaa, miten aristoteeliseksi ihmiset on tulleet. He kiinnittävät huomiota näihin ihmisten keskinäisiin suhteisiin ja merkitykselliseen elämään, eikä niinkään siihen, että paljonko meillä on tavaraa ja tämä onnellisuuskysymys, joka on tuossa mullakin otsikossa, niin sehän on tullut muotiin nyt viimeisen ehkä 20 vuoden aikana, nimenomaan onnellisuus. Ja sitä tutkitaan aika monella tavalla. On kuntotutkimukset, johon vähän palaan. Sitten on tämmöinen International Society of Quality of Life Studies, se on siis elämänlaadun tutkimuksen kansainvälinen yhteisö. Se on lähinnä psykologin voittoinen, jossa selvitetään sitä, että esimerkiksi mitkä tekijät aiheuttaa sen, että tietyn sairauden omaavat voi kohtalaisen hyvin tai voi kohtalaisen huonosti, minkälaisia hyvinvoinnin esteitä tai edellytyksiä siinä on. Sitten on varsinaiset tämmöiset onnellisuustutkijat, jotka kyselee sitä, että voiko ihmiset, onko ne tyytyväisiä elämänsä vai ei. Nämä on valtavasti laajentunut viimeisen 10-20 vuoden aikana. Kysymys yleensä kuuluu, että jos mietit koko elämääsi, niin oletko siihen erittäin tyytyväinen tai tyytymätön. Sitten on toinen kysymys, että onko onnellinen, joka on vähän tämmöinen hedonistisempi, lyhyt, mutta ne on kyllä korjannut aika paljon keskenään. Taloustieteilijät on ruvennut ottaa tätä onnellisuutta vakavasti, ainakin osa heistä. Ja tämä, niin kuin sanoinkin, tämä subjektiivisen onnellisuuden mittaus on lisääntymässä, mutta se on aika eri asia kuin semmoinen varsinaisen niin kuin hyvän elämän sisällön pohdinta. Ja olen tähän laittanut semmoisen listan, joka on Juha Nurmelan kanssa koottiin semmoinen 15 tai jotain se onnellisuustutkija ja lähdettiin miettimään, että mikä meidän mielestä on, mikä meidän elämän hyvinvoinnissa on keskeisiä kysymyksiä. Aloitettiin se sillä lailla, että jokainen kertoi elämän tarinansa ja mietti sieltä niin hyvät ja huonot asiat omasta elämän tarinastaan. Ja sitten keskusteltiin niistä keskenään pienissä ryhmissä ja sitten lopuksi isommissa ryhmissä. Ja tässä on se lista, johon me päädyttiin, joka oli niin kuin meidän omasta kokemuspohjasta syntynyt. Ja johon tämä dialoginen keskustelu, me siellä käytiin, vaikutti aika lailla. No siinä näette, että aika lähelle tämmöistä aristoteellista ajatteluahan tämä meni. Ja kyllä sieltä tämmöinen mahdollisuus ohjata omaa elämänkulkuaan oli keskeinen. Ja meidän idea oli se, että itse asiassa tällä tavoin pitäisi meidän mielestä tämmöisten niin kuin sen sijaan, että ihmisiltä kysytään, että oletko onnellinen vai ei, kysyä ihmisiltä, käydä tämän tapainen dialoginen keskustelu, jolloin ihmiset todella miettisivät sen, että mikä heidän elämässään on tärkeää ja mikä on vältettävää. Ja siinä päädyttäisiin sitten sellaisiin ajatuksiin, joiden pitäisi meidän mielestä ohjata yhteiskunnan kehitystä. Sanon muutaman sanan vielä näistä kunto- ja hyvinvointitutkimuksista, joista itse asiassa Päivi tuossa jo puhuu. Ehkä eniten käytetty on WHO, maailman terveysjärjestön 5 aluetta, jossa ihmisiltä mitataan liikuntakyky, kyky huolehtia itsestään, tavanomaiset toiminnat, kipu ja epämukavuus, ahdistuneisuus ja masentuneisuus. Sitten tästä on vielä toinen versio, joka on Harri Sintosen, aika tunnettu sekin. Ei ole kaukana tästä, mutta se on vähän pidempi lista. Jossa tavallaan niin kuin mitataan, että mikä on meidän kunto, kuinka me pärjäämme fyysisesti ja henkisesti.
kuinka masentuneita me ollaan ja miten me hengitetään ja nukutaan ja kuinka me pystymme liikkumaan. Ja tässä Päivi Topo jo puhui tuosta ravasta. Ja tämä listoja käytetään erityisesti vanhusten, mutta myöskin muidenkin terveyteen liittyviin. Nämä liittyy terveyspolitiikkaan, hyvinvoinnin mittaukseen. Mulla oli aika järkytys, kun mä eilen valmistelin tätä esitystä ja kävin katsomassa netistä, kun mä oon nähnyt kyllä sen ravalistan, mä en ihan tarkkaan muistanut mikä sen sisältö on. Menin nettiin katsomaan, että mikä kyllä se sisältö on. Ja sama koski raita. Niin tuossa ravan kohdalla luki, että se on yksityisen firman, ja jos mä aion saada selville sen sisällön, se maksaa. Se on aika hurja juttu. Nimittäin näitä rapaata ja raita käytetään sen määrittelyyn, että onko vanhus oikeutettu ympärivuotokautiseen palveluasumiseen tai laitokseen. Nämä on niitä mitään. Joka sinne ei päässyt katsomaan niitä, koska ne on yksityisen firman juttuja. Ja tässä vielä tarkistin, että todellakin näitä käytetään siinä määrittelyssä. No näitä kohtaan, tästä tulee vähän samaan kritiikkiin, mitä Päivi Topo esitti. Oli tämmöinen Vanhustyön keskusliiton arviointi näistä malleista ja mittareista. Timo Strandberg, joka on aika tunnettu alan tutkija ja kumppanit oli sen tehnyt. Ja ne totesivat, että nämä mittarit yleensä ottaa huonosti huomioon tämmöisiä asioita kuin ympäristö, sosiaalinen verkosto, miten se ihminen on sopeutunut siihen ympäristöön, missä hän on, mikä on hänen elämänhallintansa, tai miten merkitykselliseksi hän kokee oman itsensä siinä ympäristössä, missä hän on, ja oman tarpeellisuutensa. Ja nämä totesivat, että näitä on kuitenkin, näistä on todettu, että nämä asiat on sellaisia, jotka ne vaikuttaa ihan olennaisesti ihmisten elämään ja terveyteen. Ja ne jää ikään kuin vähintäänkin niin kuin vähemmän huomioiduksi näissä mittareissa. Ja kyllähän siinä on kysymys paljon itsemääräämisoikeudesta. Tämmöisen niin kuin elämän merkityksellisyydestä, ihmissuhteista ja itsemääräämisoikeudesta, joka jää ikään kuin piiloon, kun tämä on sen verran medikaalista tai mitä sitten sanoisi. Mitä tämä elämänhallinta on? Tässäkin oli mielenkiintoista, mun piti tässä oli johdannoksi sanoa, että tämä Antonovski on yhä enemmän nousee esiin käydyssä keskustelussa, ja niinpä hän nousi tuossa Päivi Topollakin esiin, ennen kuin pääsin hänestä kertomaan. Hän antaa tälle elämänhallinnalle 3 semmoista perusulottuvuutta. Ymmärrettävyys, jota Päivi Topo tuossa hyvin kuvasi, ja hallittavuus, ja meidän täytyy ymmärtää se maailma, missä me ollaan. Meidän täytyy olla joku käsitys siitä, että me voidaan vaikuttaa siihen. Ei olla pelkästään objekteja, vaan myös subjekteja, myös toimijoita siinä maailmassa. Ja että se maailma ja se elämä on siellä meilläkin merkityksellistä. Nämä on ne 3 asiaa. Ja kyllä mun mielestä tämä Antonovskin tapa on yksi tapa määritellä itsemääräämisoikeus. Että kannattaisi ikään kuin miettiä näitä asioita kaikessa, mitä tehdään, kun puhutaan vaikkapa vanhuksista laitoksissa tai vanhusten elämässä, missä tahansa kotona. Tässä on kysymys isoista asioista ja pienistä asioista. Ja kysymys on siitä, että iän muuta me pysytään edelleen subjekteina omassa elämässä. Silloin kun tein väitöskirjaa 1900-luvun alkupuolella tai puolessa välissä löysin tällaisen Melissa S. Williamsin jutun, joka mun mielestä oli tavattoman hyvin kuvasi sitä, miten pitäisi suhtautua sellaisiin ryhmiin. Hänen otsikkonsa oli Justice Toward Groups Political, että miten pitää suhtautua ja nimenomaan myös marginaalissa oleviin toimiviin ihmisiin tai ryhmiin. Ja hän tämän mun käännökseni mukaan kirjoitti näin,
Ja hänen niin ideansa oli, että ei heitä voi kukaan edustaa. He edustaa itse itseään. Ja meidän on kohdattava toisten kokemusten aito erityisyys, jotta voisimme arvioida heidän oikeudet. Meidän voidaan aiheuttaa niin kuin heidän käsityksensä siitä, mitkä on ne velvollisuudet, jotka meillä on heitä kohtaan, tai koko yhteiskunnalla on heitä kohtaan. Siis oikeudenmukaisuutta, minkään marginaaliryhmän oikeudenmukaisuutta ei voi määritellä analyyttisesti. Se täytyy määritellä keskustellen, kuuntelemalla niitä ihmisiä. Ja tätä ei voi ohittaa. No sitten on tietysti ihmisiä, jotka ei enää osaa ilmaista itseään. Tietysti voi ilmaista, että se on kova kysymys. Mutta niitä nyt on kuitenkin melko vähän. Ja oli aika jännittävää, että tämä koko perusajatus siitä, että tämä oikeudenmukaisuus perustuu viime kädessä keskusteluun. Ja että se on oikeastaan ainoa johdonmukainen tapa ymmärtää oikeudenmukaisuus. Kuulla ihmisten omat käsityksensä siitä, mitä he tarvitsevat ja mikä on heille tärkeää. Niin sitä ilmenee aika vähän. Että mullakin tämä artikkeli jäi silmään, kun silloin olisin vielä lopuksi 2 keskusteluteemaa esittänyt. Ja yksi on sitten sopeutumisen ja alistumisen kysymys. Amartya Sen viisaassa kirjoituksissaan puhuu siitä ongelmasta, jos me puhutaan onnellisuudesta ja hyvästä elämästä, niin mitäs me siitä sanotaan, kun intialaiset naiset tai monet heistä, jotka elää erittäin alistetussa asemassa, he haluavat elää alistetussa asemassa. Me ollaan onnellisia täällä alistetussa asemassa. Meidän mielestä se on jotenkin ihan moraalisesti oikein ja niin ei pitäisi olla. Ja haluaa pysyä siitä. Sitten on Ivar Lo-Johanssonilla mainio, nyt enää niin paljon ollut suosiossa, tai ei ole niin paljon kirjoitusta Ivar Lo-Johanssonista, ruotsalainen kirjailija, joka kertoo muistelmissaan äidistään, joka oli tämmöisen siis torpparin maanvuokraajan vaimo. Hän niin meinasi hypätä kaivoon, kun hänen siltä isännältään ja alistajaltaan otettiin valtaa pois. Hän oli niin sopeutunut siihen, että hänellä on tämmöinen, joka määrää kaikesta. Hän oli niin sopeutunut siihen alistumisen asemaan, että se järkytti hänen koko tasapainonsa, kun se alistaja poistettiin. Ja monet tutkimukset kertoo, että vankilassa olleet, niin ei itse asiassa halua takaisin sinne vankilaan. Siellä elämä on yksinkertaista ja helppoa, eikä niin kovien ristiriitaisten paineiden alaisena. Ja tässähän on kysymys jonkunlaista laitostumisesta. Ja miten me siihen suhtaudutaan. Se ei ole minusta mikään ihan kauhean yksinkertainen, sillä toisaalta kyllähän sopeutumisessa on viisautta. Vähän meidän kannattaa, meidän elämä on aika kamalaa, mihinkä sopeututtaisiin. Mutta missä kulkee se ikään kuin se sopeutumisen ja alistumisen raja? Mulla ei ole mitään kunnollista vastausta siihen. Mutta kyllä mä sen verran haluaisin tähän sanoa, täälläkin on tänään puhuttu, että ainakin yksi juttu on se osallistuminen. Esimerkiksi vanhusten palveluissa kuulin, taisi olla Sirpa Väärä, joka kertoi mulle, että oliko se nyt Espoossa ollut sellainen kokeilu 10 vuotta sitten tai jotain, joissa vanhusten hoitolaitoksissa todellakin osallistettiin niitä vanhuksia, jotka olivat siellä laitoksessa tai mikä palvelukoti se nyt oli. Ja se tulokset näytti olevan aika myönteisiä. Se kokeilu on ohi ja ei ole ainakaan mitään voimakasta kehitystä siihen suuntaan. Ja kyllähän se, minusta tällä kysymyksellä on olennainen merkitys. Joo, sitten mä lopetan tähän. Eli mitä tämän niin pohdiskelun, hyvinvoinnin keskustelun, filosofisen keskustelusta jää käteen, niin kyllähän itsemääräämisoikeuden edellytyksiä sisältöä, kyllä siinä omaa rahaa tarvitaan ja yhteisöllisyyttä ja mahdollisuuksia osallistua. Kun Heli Stenvall hyvin kertoi, miten asuminen ja asumispolot vaikuttaa siihen, että mitkä on meidän mahdollisuudet tai ihmisten mahdollisuudet, siellä on, vaikuttaa omaan elämäänsä ja mitä siitä seuraa. Ja siinä ei ole kysymys vaan niistä mahdollisuuksista, vaan niistä ihmisistä, jotka on näin lähellä, miten he suhtautuu. Onko heitä tämän Melissa Williamsin ajatus, että vain ihmisiä kuunnellen ja heidän tarpeitaan tarkkaan kuunnellen ja heidän toiveitaan kuunnellen, heihin voidaan suhtautua
niin, että heillä on täysin saatu. Ja vielä sitten ihan lopuksi nämä Aristoteleen keskeiset kysymykset palautan, koska minun mielestäni ne kuvaa itsemääräämisoikeuden, eli kyky, mahdollisuus toteuttaa itseään ja kokea rajojaan ja monipuoliset ihmissuhteet. Ottaa itseään koskevan päätöksentekoon osaa tulla tunnustetuksi itsessään arvokkaana. Eli että nämä olisi nämä itsemääräämisoikeuden keskeisiä kysymyksiä.